No niin, morjes, morjes. Ainakin 3 ihmistä halusi, että mä teen video tästä kelkkaprojektista, niin tässähän näitä sitten tulee. Aletaan hommi. Joo, eli jos jollain on tästä kelkkamallista enempi tietoa, että itsellä on kelkkoja joskus ollut, mutta siitä on 20 vuotta aikaa. Ja sillain, mutta kelkathan on kelkkoja, et ei näissä nyt mitään ihmeellistä pitäisi olla. Tosin onhan tääkin, tää on jo ruisku ja tollain. Mutta jos jollain on niinku kokemusta tämmöisistä vehkeistä, niin ei muuta kuin vinkkiä vaan. Ja tosiaan näitä osia tarvittaisiin, että tää kuomu pitää korjata, se on rikki tuolta ja täältäkin puolelta se on yritetty korjata tosta vähäsen ja silleen, niin täytyy tälle tehdä jotain. Tosin ajaa, että täällä nyt pystyy ihan tämmöisenäänkin, jos saatais käyntiin tää, että sehän tässä on tietenkin yksi homma. Sen mä kokeilin tossa jo edellisessäkin videossa näkyy vähän, että kokeilin toista sylinteriä, että siihen pääsi helposti käsiksi, niin että sinne tulee kipinä, mutta ei sinnekään tullut kipinä ennen kuin mä tätä vähän rasvasin, tätä virtalukkoa, että tää ei kääntynyt juuri ollenkaan. Nyt se rupesi kääntymään niin kuin kuuluukin, niin se voi olla, että se vika on ollut jopa tuossa virtalukossa, jos hyvin käy. Sitten mä ihmettelin, että eikö tässä ole enää semmoista vanhan ajan tappokatkaisijaa, tai vanhan ajan kai niitä nyt on nykyaikanakin. Että ei ole sellaista tappokatkaisijan paikkaa ollenkaan, että missä ihmeessä sellainen tässä voisi olla. Ei kai se tässä avaimessakaan millään, en tiedä. Mutta ilmeisesti joku korotussarja on laitettu tohon. Se on ihan jees. Sitten täältä kattelin, niin ainakin peukalon lämmittimen piuhat on irti. Että toimiiko ne? Tosin niitä ei pääse oikein. No toi ei tietenkään toimi, kun piuhat on irti, mutta toimiiko kahvan lämpärit ja tollain noin, niin niitä täytyy tutkia. Mutta ihan ekanahan se täytyisi saada käyntiin. Ja kun ei tässä ole akkua eikä mitään, niin ei pääse täältä lukemaan noita mitään vikakoodeja eikä muuta sitten ilmeisesti mitenkään. Mutta en tiedä, aletaan vähän purkamaan ja tutkimaan. No niin, otin pakoputken pois, aika monen ruostemöykky, mutta ei se mitään reikiä ole eikä sillä, että kai se on ihan jees. Ehkä se voi sit joskus vaikka vähän ehostaa sitä ulkonäköä. Samahan se on tuo äänenvaimen niin tuolla ja tää alkukäyrästä, niin aika karmeen näköiset, mutta se ei nyt vaikuta tähän toimintaan millään muotoa. Kokeilin sen verran, että tulee molempia tulee kyllä ihan hyvä kipinä. Kipinä tulee, siinä ei ole ongelmaa. Eli todennäköisesti ei saa polttoainetta jostain syystä. Mutta mä täytyy katsoa nyt toi hihnahomma tuolta, että mä otan sen vaikka sen hihnan pois, että jos tää nyt tästä lähteekin käyntiin ja siellä on jotain ongelmaa, että lähtee ihan täysillä kierroksilla, niin ei mene tosta ovesta sitten läpi, niin varsinkin kun ei tässä ole sitä tappokatkaisijaa missä. Niin mä otan sen veksi, niin ollaan niinku vähän turvallisemmilla vesillä. Tää sivuposki lähtee, tuolla on ainakin yksi sokka ja toinen sokka pitäisi olla täällä tän narun päässä, mutta täältä on sokka lähtenyt veksi. Ja onko tää sit millään muulla kiinni? Tuosta se on ainakin jollain kiinni. Tää on ruuvattu tuolta alhaalta. Se on vähän rikki tosta. Niin ruuveilla vedetty kiinni tonne. Kyllä tässä nämä muovit on aika huonos hapesta. Se on vähän inhottava juttu. Mutta varahihna löytyy. Ja semmosessa kunnossakin, että kyllä täällä varmaan mettästä pois pääsee.
Ainakin johonkin asti. Täällä on aika hapettuneen näköiset nää, ettei tää nyt vähän aikaa ole liikkunut. Ihan napakkaa on kaikki, ettei tää sillain mitään. Ei nyt tullut sitten ohjekirjaa mukaan, että millä tän remmin saa pois. Ainakin jossain oli semmonen työkalu, laitettiin semmonen työkalu ja sillä sai kiristettyä tai niinku avattua näitä lautasia sen verran, että se tuli sieltä pois, mutta täytyypä perehtyä aiheeseen. No niin, näinhän se lähtee sitten. Tämänkin kertoi herra YouTube. Ja se vaan YouTube, kiva kaveri on näissä hommissa. Mutta täytyy tietää, että on 14 millin avain mukana. Eli jarru pitää laittaa päälle ja sitten avataan tää pultti tästä näin. Sitten meillä on täällä on näköjään öljyä vähäsen täällä. Kuuluukohan täällä on? Ei varmaan. Tai en tiedä, on tossa O-rengas näköjään tossa. Ehkä se kuuluu olla. Mutta tää käännetään nyt niinku toisin päin. Ja sit se laitetaan tänne takaisin. Tästä näin. Tai näin nää ainakin väittää. Ja sit lähdetään kiristämään tätä pulttia. Ja sen pitäisi nyt avata näitä levyjä, niin mä saan ton poistun. No niinhän siinä käy. No, nyt se on niin auki kun se menee. Nyt se pitäisi tulla sieltä. Kyllähän se sieltä taitaa tulla. No, eli yhden työkalun täytyy ainakin ottaa mukaan reissuun, muuten jää kyllä hihna vaihtamatta. Joo. Ja nää täytyy nyt putsata sit nää levyt tästä kiiltäväksi. Ne kyllä siitä kiillottuu kun lähdetään ajamaan, mutta ehkä se on parempi vähän niitä siitä putsata. Mut nyt ei oo hihnaa, niin ei ainakaan lähde hirveen kauas. Tästä voidaan sitten pyörittää. Kumpaan suuntaan se nyt pyörii? Sehän pyörii tietenkin näin päin. Siinä ei oo vaan nyt... Ei oo mitään työkalun paikkaa, että sais porakoneella pyöritettyä tästä. Ei tarvitsisi repi. Se on aika raskas toi narulla repiminen, varsinkin kun on tällainen ongelma päällä. Niin siitä kun se on kunnossa, niin eihän se on kerta pari kun nykäisee, niin se on käynnissä. Ehkä. Hihna on pois ja kipinää tuli, niin mä pistän pikkasen tänne. Noi tulpat näytti kyllä märiltä, että voihan se olla, että sinne jotain polttoainetta menee, mutta minkälaista, niin laitetaan nyt tonne sylintereihin ihan vähäsen. Taisi mennä kyllä vähän liikaakin, mutta
Laitetaan sinne polttoainetta ja laitetaan tulpat paikalle ja kokeillaan. Niin kaiken järjen mukaan silloin pitäisi jotakin tapahtua, koska silloin meillä on polttoainetta ja kipinää ja kaikki. En tiedä onko tehnyt hiiripesän tonne johonkin tai jotain, että ei sen takia sitten toimis, mutta nythän se olisi niinku tankissakin on polttoainetta, ei oo kauhean paljon, mutta kyllä siellä on, ettei se niinku loppu ole. Pikkasen siirtää. Eli koneet ja laitteet on kunnossa, muuten paitsi ettei tule polttoainetta. Eli se on nyt se ongelma, että sitä lähdetään setvimään sitten seuraavaksi. Mutta kipinä tulee ja puristuksia löytyy, lähti todella helposti käyntiin. Ihan tollain niinku köykänen nykäsy. Siitä lähti. Eli täytyy nuo ruiskurungot varmaan nyt irrottaa tosta sit seuraavaksi. Ja lähteä sitä kautta perehtymään aiheeseen. Tää on vieläkin aika jäässä tää. Ei tää nyt kylmä enää oo tää moottori, mutta vielä on lunta siellä sun täällä. Ja vaikka tää on täällä tallissa ollut sulamassa, mutta täällä ei oo niin hirveän lämmin ollut. Niin nyt tää on tässä puhaltimen edessä, niin tässä on oikein mukava ja lämmin puuhastelu. Joo, tästä tulee bensaputki tulee tästä tuolta tankista, niin otetaan tää irti ja repästään muutama kerta ja katsotaan, että lentääkö täältä bensaa, koska tää tulee täältä ylhäältä tonne tankkiin, niin se on, ja onhan se nyt muutenkin, se tarvii paineen tänne, niin täällä täytyy jonkunlainen bensapumppu olla. Niin se on nyt mun epäily numero 1, koska mä perustelen sitä myös sillä, että jos katsoo tän kelkan varaosia, että vaikka IP:stä lähdet hakemaan, niin ensimmäisenä se työntää niinku bensapumppuja. Täältä kyllä tuli bensaa nyt jo, että katsotaan miltä se näyttää, kun mä varovasti tosta vähän nykäsen. Joo, sieltä ei tuu mitään. Täytyy vielä rekiin vähän aikaa, mutta jos tuolta ei tuu bensaa, niin ei nääkään voi mitkään täällä toimia. Eli täytyy alkaa tutkia, missä se bensapumppu sijaitsee ja repästä se pois sieltä. Täällä oli tää oli ihan bensassa kyllä kaikki täällä, mutta ei sieltä, jos ei sieltä tuu, se pitäisi jonkunlaisen paineen kehittää, että se saisi näille suuttimille. Tämähän on niinku ruisku ja mikähän ei voi ruiskuta, jos ei ole painetta. Joo. Ei muuta kuin revitään vielä vähän aikaa. Tutkitaan muuten sitten ja laitetaan tilaukseen osia. Ainakin se bensapumppu. Ja mulla on tähän ohjekirja, mutta se on kyllä niin paska, että tai ihan hyvä varmaan ohjekirjana, mutta kun siinä on joku 5 kelkkaa siinä samassa, kaikki on aivan erilaisia, niin sieltä aina löytää sitten oikean kelkkamallin, kun se selitetään yksi asia 5 eri vehkeeseen niin peräkkäin, niin sitten se on vähän hankalaa se löytäminen. Et jos mä tulostan sen paperille, niin siinä on 700 sivua ja 200 niistä on tähän kelkkaan, niin se on, kai se on vaan pakko tulostaa ja sitten sieltä rankata pois ne, mitkä ei kuulu tähän vehkeeseen. Mutta tämän bensapumppuasian mä nyt voin ainakin sieltä tsekkailla. Kukkuu. Onpa iso ränni.
Synkkää on, ei tonne paljon näe. Otetaan tää muovi tästä pois, mä luulen, että se pumppu on jossain, tuolta korkista näki, että se on jossain tossa, että pääseekö sinne helposti sitten käsiksi. Ainakin voidaan testata sitä pumppua, että laitetaan vähän sähköä sille ja pumppaako se pumppu vai onko siellä johto poikki vai mikä siellä on, mutta kyllä se nyt sieltä varmaan se vika alkaa löytymään. Tosin tähän on nyt mennyt tää 20 minuuttia tähän tutkimiseen, että jos se vika on tuossa, niin ei paha. Päästään ajelemaan. Päästään ajelemaan ja testailemaan, että mitä kaikkea remonttia tähän tehdään. Noita muoveja ja noita ja satulaa mä eilen kehuin, että taitaa olla ehjä, mutta on se tuolta takaa rikki. Niin kuin tuntuu, että kaikissa moottorikelpoissa on satula jostakin rikki, et en tiedä miten se olisi mahdollista, kun en nyt edes ajeta paljon. Mutta rikki mikä rikki. Ja just tuollaisia kahvanlämpäriongelmia, niin niitä voidaan sitten korjailla myöhemminkin, et niitä tarvii nyt kaikkea saada tässä kuntoon, että saatais vaan niin sanotusti ajokuntoon. Tällä puolella tää toimii niinku oikein tää sivujuttu. Eipä täällä kyllä nyt näy mitään. Täytyy kaivaa se ohjekirja esiin. Ei tarvitse purkaa turhaan. No niin, mysteeri syvenee. Tuolta tutkin peilin kanssa tuolta tankista. Ja nää tulee siltä pumpulta, nää johdot. Tää ei oo missään kiinni tää piuha. Ja mä äsken luulin kuvanneeni sen, kun mä laitoin tuohon virtaan, mutta ei tää kamera nyt ollutkaan sitten lähtenyt päälle. Mutta mä laitoin noihin 12 volttia, niin silloin lähti pumppu pyörimään ja pienen hetken pyöritin sitä pumppua ja repäsin narusta, niin lähti käymään. Tosin sammu sit tietysti heti, kun ei se pumppu saa pumpattua lisää, mutta herää kysymys, miksi tää johto on irti ja missä on johdon toinen puolisko. Et sieltä niinku näyttäisi, että sieltä menisi useampi johto, mutta ne tulee kaikki tähän näin ja täältä lähtee vaan 2. Et mitä tässä niinku on tapahtunut? Nippusiteet täällä on poikki ja tollaan, mutta täytyy nyt tutkia sitten seuraavaksi sähkökuvaa ja katsoa. Mutta se nyt on hyvä puoli, että se pumppu ainakin pyörii ja toimittaa polttoainetta. Että jos ei muuta, niin koitetaan keksiä sille vaan virta jostain niin uudet johdot siihen sitten. Niin mä luulen, että sillä päästään johonkin asti taas sitten. No niin, katsokaapa pojat tuota ja tytöt mahdollisesti. Eli täältä takaahan näyttäisi löytyvän jotakin. Saattais kuule olla ihan tuohon käyvä johto. Eli onko käynyt vaan niin, että tää johto on tarttunut tähän ohjausvarteen kiinni johonkin ja se on vetässyt tän piuhan irti. Tää on muutenkin, tää on ihan väärä. Ei tää nyt kuulu täällä takana mennä, kun tätä kääntää tänne päin, niin sehän painaa tätä johtoa. Tää on niinku ihan väärin nämä johdot muutenkin, että ne täytyy tulla täältä puolelle. Sidotaan ne tohon kiinni ja tökkästää piuha kiinni tohon noin, niin katsotaan, että rupeeko rokkaamaan sit saman tien. Et jos se on tuossa se vika, niin kyllä tää sitten oli ihan rahansa arvoinen ostos. Vaikka nyt joutuukin muoveja ja vähän jotain pikkujuttuja korjailemaan. Tää on oikeastaan aika paljonkin pikkujuttuja, jos tästä oikein hieno haluaa. Ja miksei me kesällä voida tästä tehdä hienoa, että teippisarjaa ja muuta vähän sitten. Tietenkin toi kuomuasia pitää nyt ensin korjata tai hommata uusi, että se on tostakin on halki. Ja tää kun on tämmöstä muovia, niin
Tää on vähän hankala. Ilmeisesti tää muovi, kun tää on tällainen halkeillut, niin jos tää olisi lasikuitua tai jotain, niin olisi niin helppo korjata, mutta tää muovihitsailu on sitten taas ihan toinen homma. Tai sillä lailla, että mä en oikein usko, että ne nyt hirveän kestäviä tulee. Täytyy jotain metalliverkkoa sinne sulattaa ja sillä lailla. Isoin ongelma on tietysti tää, kun tästä puuttuu tää iso palaneen, mutta. Nyt toi piuha paikalle ja räjäytetään käyntiin laitteet. No niin, piuha on paikallaan, niin katsotaan mitä tapahtuu. Vai tapahtuuko mitään? Aika erikoista on, jos se tässä oli se ongelma. Siinähän se oli vika. Laitetaan toi hihna ja pakoputki paikalle ja käytetään sitä tuossa pihalla jonkun verran. Päästään vähän testiajolle. Noin, pakoputki on paikallaan ja kaikki pitäisi olla kunnossa. Pikku juttu ja huomasin tuossa lisää, että mikä on vikaa, niin toi lanta-anturi ei kiristy tonne ollenkaan. Täällä on kierre mennyt tästä tosta, että joutuu tohon tekemään jonkun hitsaushomman. Ja tää korkki, mä en tiedä miten, tässä on joku lapsilukko, mä en saa jäähdyttynyt korkki auki, mutta siellä on oikealla korkeudella aineet ja sitten toi öljyä laitoin vähän lisää. Mä paan vielä pienen merkin sinne, että mä näen, että sitä oikeasti kuluu sieltä niin lyödään käyntiin sitten. Jarru tosta päälle.
Voi pojat! Tää lähtee varmaan ostamaan jotain kelkkailuvarusteita. Noniin, mä ajattelin, että tästä tulee pidempikin videosarja. Tai tulee tästä sitten kauden jälkeen ruvetaan tätä, kun päästään nyt ajelemaan täällä. Kun ei toi kuomu, vaikka se on rikki, niin se ei haittaa tähän menoon mitään. Ja sillä niin päästään vähän testailemaan ja tollain. Niin laitoin tonkin nyt paikalleen niin kuin se kuuluu. Siellä oli tuo alkuperäinen klemmarikin pudonneena tonne alas. Niin sain sen ihan niin kuin kuuluukin. Näähän on vähän tällä irti ja repsottaa kaikki, kun tää on hajonnut tää kuomu, niin ne ei pysy niinku kiinni paikallaan, mutta kyllä se sen verran siinä pelaa. Ja sitten tehdään pitkä lista, että mitä tarvii tehdä kauden jälkeen. Nyt vaan tehdään näitä akuutteja, että mitä tarvii, että pystytään ajelemaan. Täytyy nyt varmaan ehkä jotkut jarrunesteet tossa vaihtaa tolle, mutta jarrut tuntui pelaavan ihan ok ja muutaman kerran jarrutin, niin rupesi jo levystäkin ruosteet katoamaan ja noin, niin ei mitään hei. Jos jollain on tosiaan jotain osia tähän, että tuo penkki on tossa trikki, että penkin päällisen ehkä nyt sit joutuu vaihtaa. Nythän se on tosi likainen, että tämähän muuttuu paljon paremman näköiseksi kun tän pesee ja laittaa, mutta joo. Ja tuo tarakka, täytyy vaikka tehdä joku oma viritelmä tähän taakkeen, että saa vaikka polttoainekannun siihen mukaan. Ja tuo toi jalka, mikä tää on? Astinlauta, niin se on vähän halkit lähtenyt tosta halkeamaan, niin niitä täytyy sitten jollain korjailla kesällä, etten tiedä mitä ainetta se on, että mut joku niittaushässäkkä, täälläkin nää on niitillä kaikki kiinää osat, että se tässä on vähän, olisi mielenkiintoinen, että tuohon pitkään transporteriin tää on joku 10 senttiä liian pitkä, että saataisiko me täältä lyhennettyä tätä kelkkaa pikkasen. Tai jos sais jonkun pikakiinnityksen, että saatan vaikka tän takakahvan tästä jotenkin. En tiedä minkälainen se tuo muovien alla on se rakenne, mutta todennäköisesti se on tätä, jatkuu tästä vaatet rautaa ja sillai. Niin sais lyhkäisemmäksi tätä. Mä en usko, että tuolla haittaisi mitään, vaikka se olisi 10 senttiä. Tai vaikka jos tuo kuraläppä olisi 5 senttiä lähempänä ja kahvat tehtäisiin jotenkin tähän sivuille. Ei mun mielestä tarvi välttämättä ihan olla tässä takana, että täältäkin pystyisi kyllä repiä, kun tähän tekisi kahvat, että en tiedä. Jotakin tällaista vois kehitellä. Saas tän menee tonne pakuun, niin sit olisi helpompi viedä tonne reitin varteen tai mihin nyt lähteekö ajelemaan. Että täytyy vaan tutustua taas vähän tähän kelkkaskeneen, että millä luvalla saa missäkin ajella, että semmoksia juttuja. Mutta joo, ja mittaristoa en nyt huomannut kuvata, kun se oli käynnissä. Se pelaa hyvin ja siinä ei ole mitään, kaikki näytöt siellä toimii. Ja täällä oli luvattu, että täällä on ajettu 8000. Mutta se oli kyllä vähän väärin, että täällä on ajettu 6300. Senkin puoleen aika vähän ajettu. On kyllä aika rähäisessä kunnossa siihen nähden, mutta se on, kun näillä vaan ajellaan ja näet niin enää niin pientä huolta näistä, kun ei silloin niin väliä, miltä se näyttää. Paitsi tietysti SSA Motors laittaa aina kaikki laitteet hyvän näköiseksi. Mutta ei mitään, olkoon tää hölinä tässä, niin palataan kelkkoja ja muiden vehkeiden kanssa seuraavassa videossa. Ei muuta kuin tilaatte kanavan ja se on moro.